Kalustopäälliköt, voitteko parantaa turvallisuutta vaarantamatta kuljettajien yksityisyyttä? AdSecure Fleet Vision Video on edistyksellinen videotelematiikkaratkaisu, joka hyödyntää reaaliaikaista videokuvaa ja tekoälyä kaluston turvallisuuden parantamiseen kuljettajien yksityisyyttä vaarantamatta. Fleet Vision Video parantaa turvallisuutta havaitsemalla tiellä esiintyvät vaaratilanteet ja riskikäyttäytymisen reaaliajassa. Edistyksellinen kuljettajan avustusjärjestelmä analysoi tien tapahtumia ja varoittaa kuljettajaa törmäysvaaroista, liian pienestä turvavälistä, jalankulkijoista ja kaistan poikkeamista ennen kuin onnettomuus ehtii tapahtua. Kuljettajaa valvovat sensorit tunnistavat väsymyksen, tarkkaamattomuuden ja vaarallisen ajokäyttäytymisen ja antavat ohjaamoon hälytyksiä, jotka auttavat kuljettajaa pysymään keskittyneenä. Kaikki on suunniteltu tarkkaa tietosuojaa noudattaen. Vain tapahtumia koskeva tallennus, henkilöllisyyden anonymisointi ja tarkasti hallittavat käyttöoikeudet takaavat luottamuksen ja GDPR-vaatimusten noudattamisen. Fleet Vision Video, kehitetty turvallisuuteen, suunniteltu yksityisyys edellä. Pyydä esittely jo tänään.